tuli käytyä Sittarissa, niin sieltä löytyi tämmöstä erikoista limonaatia. Tämmönen kuin Refresco Goa Cola Champagne. Tämmöstä oli siis Amerikan hyllyllä Sittarissa, kun tuli käytyä siellä pitkästä aikaa ostamassa testiin jotain tämmöstä erikoisempaa limua, niin tämmönen sitten tuli ostettua. Joo. Oiskaan jonkun kolan makunen. En tiedä, saa nähdä, että miten tää poikkeaa muista kolajuomista. Ainakin tää väri on kyllä erilainen. On erilainen väri. Eli ei oo niinku yhtä semmoista niinku mustaa niinku Coca-Cola on. Mut joo, avataan sitten ja maistetaan. Se on tämmönen kruunukorkki. Joo, avataan sitten. On itse asiassa hyvää. Maistuu pommakilta. Vähän parempaa kuin pommakin itse asiassa. Ja jotain pientä kalanmakua. Joo, ja kyllähän tää on vähän pommakin väristä. Hyvää tää on. Tää on tosiaan tämmönen 355 millilitraa tämmönen pullo. Niin vähän parempaa kuin pommak, ja tämmönen maksaa melkein 2 €. Joo, 2 € suunnilleen. No aika kallista on, mutta on tää muuten kyllä tosi hyvää. Ite tykkään pommakista tosi paljon, ja tää on vielä parempaa kuin pommak mun mielestä. Suosittelen tätä ostamaan, mut ei tätä nyt kovin usein tuu ostettu, kun limonaatio menee ostamaan, kun kallista on. 4/5 tällä. Kyllä tätä ihan kiva joskus ostaa. Sen verran hyvän makusta on kyllä. Että kyllä saa amerikkalaiset tehdä hyvää virvoitusjuomaa.